Ei panta. Mm. Järkytän teitä nyt tämmöisellä aamuhöpinällä. Ei oo kammattu naamaa vielä. Eilen oli siis torstai. Nyt on siis loogisesti perjantai. Ja mitä sä puuhat? Tää päivä on alkanut uunilämmityksellä. Hei, älä huuda. Ei äiti ääni ei kuulu sitä. Mepä katsoa lastenohjelmia. Viedäänkö siellä otsoja sopulit? Joo, eli tää päivä on alkanut uunilämmityksellä ja muun muassa. No niin, alahan mennä. Hups. Ei kun me katsoo tuonne peilistä itseäsi. Mepä katsoo peilistä, miltä näkyy. Harhautan sitä. Koira oksensi lattialle ja näin. Hei, se olisi viimeinen päivä 36-vuotiaana. Huomenna pärähtää 37 mittari. Huomenna on myös... mun silmäpussit oikeasti. Huomenna on myös ne mun äitin anopin hautajaiset, jonne mä oon luvannut mennä myös valokuvaamaan ne hautajaiset. Niin tässä on nyt vaakalaudella. Meillä piti lähteä siis toi 14V, 10V ja 6V tytöt mukaan. He ovat sanoneet, että haluavat lähteä. Mutta tällä hetkellä toi vanhin tyttö on vähän huonovointinen, jäi kotiin. Niin katsotaan nyt, että pääseekö nyt sit mukaan sinne ollenkaan. Harmittaa kyllä, koska sillekin on hankittu hautajaisvaatteet, mekko ja neulet takkia ja itse asiassa ne leikkin sitkin. Niin pikkasen harmittaa, jos nyt sit ei pääsekään sinne. Eilen ulkoiltiin. Laitan lipin tähän. Onko kiva kiljua? Mm. Sitten eilen myös tein porkkanasämpylöitä. Ja käytin käytin myös ton 12V tuolla jalkapallotreeneissä ja mitäs muuta vielä eilen tehtiin? Hommi tehtiin. Mm. Joo. Mut joo. Semmonen eilinen päivä. No niin, hei nyt pää pois siitä välistä. No niin, menepä sinne niin. Kato, sä näet silti sinä. Nyt kun pelleilet, niin sä näet tuolla, kato. Siellä näkyy. Mm. Mutta joo. Tulet sen väkisin siihen. Hassu! Äitillä kahvikin jäähty.
No niin, mutta semmoinen oli eilinen päivä ja tänään sitten uuden päivän kujeet. Katellaan, mitä tehdään tänään. Hei, nyt pois sitä. Pois sitä. Tittis nukkuu vielä. Tämmöstä sitten. Paperisilppua. Se on se äskeisillä klipeillä nähty paperirulla nyt sit silputtu äitin sylliin. Äiti! No kiitos. Kiitos tästä urotyöstä. Yläkerrasta pyykkikorillinen taas pyykkiä. Mennäänpä sinne tämä auto lämpenä. Täällä on 18, varmaan 19 astetta pakkasta. Ja kohta tulee sieltä koululaisia. Toi vanhin tyttö on tosiaan kotona, se on 38 ja puoli oli kuumetta, niin se on nyt sit kippenä ja lähde sinne hautajaisiin. Tuo on vähän hassut mä minun. Tässä on tämmönen punainen pikku nappi, mistä pitää painosta. Tää on tarkistaa, että on oikeet jutut päällä tuossa. Joo, värisin eilen hiukset nyt sillä mustalla. Sitten tänä aamuna yritin värjätä kulmia. No vituiks meni. Joo. Mutta ei anneta sen häiritä. Katsotaan. Saa minä jotenkin ne varmaan korjattua. Vähän on epätasaiset. Ei pitää tuskata yksikseen itsekseen. Siellä se aurinko vaan koittaa paistaa. Olisiko se... Kello on nyt 20 yli 1. Niin olisiko se tommonen nopee päiväkahvia pikkasen välivallaan ja sit pitää jo kahdella lähteä. Titis on nukkumassa ja kippeä lapsi nukkuu ja tuo. Mikäs tunto on? Täällä ei ollut kapella. Taapero numero 2 valvo. Kahtoo telkkaria. Ja. Mut nyt vois keittää kahvia ja chillia. €90, 50 litraa, eikä ole edes täynnä tankki. Täällä on ostoksia. En jaksa nyt, mulla on ihan huutava nälkä, niin mä en jaksa ruveta kuvaamaan. Mies aikoo tehdä mulle huomenna täytekakuun, joten en tiedä mitä kaikkea se tunkee. Noita kaikkea. Sitten ostettiin evästä tonne huomenna sinne matkalle. Ei nämä ei ole kulta sinulle, ei ole nämä. Kippeen vähän limpparia ja illalla tehdään noita täytettyjä patonkeja, niin siihen noita patonkia. Maito. Tämmönen uusi pöytäliina. Minä eilen sen harmaan heivasin mäkkeen. Minä olin jo niin kyllästynyt siihen. Siinä oli reikiä ja kynsilakkaa ja kaikkea. Niin nyt ostettiin tämmönen marmorikuvioitu. Ihan Tokmannilta. Tällä kertaa. Nämä ei ole yhtä kestäviä nämä Tokmannin vähän liinat kuin mitä vaikka Jyskissä on. Mutta mennään nyt täällä johon aikaa. Mies sai varmaan tarpeekseen mun kitinästä tän OnePlusan kuvien ja videon laatuun. Ja se oli mennyt ostamaan mulle iPhone 15 Pro. Kyllä. Oh my god. Huhui. Mies oli tosiaan ostanut mulle synttärilahjaksi nyt sitten iPhone. Että nyt mä rupean vaihtamaan tätä puhelinta siihen iPhoneen ja katsotaan, mitä mä saan aikaiseksi.
ensimmäinen Applen puhelin, niin voi olla vähän harjoittelu, mutta katsotaan, missä vaiheessa mä palailen taas videoiden pariin. Huomenna lähdetään tosiaan sinne hautajaisiin tyttöjen kanssa aamulla. Ja näin, että katellaan. Mutta kiitos, kun olit tämän videon parissa nyt ja nähdään taas. Moikka!